against the cage. Hyvä yleisötämärillä kolmas ottelu käydään painoluokassa 61,2 kiloa. Tämän ottelun kehätuomari toimii Sini-Maria Heikkinen. Ottelusta ensimmäinen tulee Oulusta siniseen kulmaukseen. Sunny Brännfors! Kamppailuklubin Sunny Brännfors saapuu sieltä, 7 voittoa, ei tappioita listalla. Ja nuorten maailmanmestari, vähän niin kuin asiantuntijakommentaattorimme Aleksi Nurminen. Tämä neito tosi taitava matossa. Ja hänestä povataan hienojen jujutsutaitojen ja aggressiivisen pystyottelun ansiosta isoa tulevaa suomalaistähteä. Ja tänään nuorella oululaisella on aika hyvä testeri Aleksi, kun vastassa on aikuisten sarjan hallitseva Suomen mestari. Kyllä tämä on aika tällainen ehdoton kirsikka kakupäällä näiden amatööriotteluiden kohdalla. Punaisen kulmauksen ottelija, joka tulee Helsingistä ja ennustaa GP Kymiä. Hyvät naiset ja herrat, Oona Valkeinen! Oona Valkeinen, GP Gym, Primus Fight Team Helsinki, 4 voittoa, 2 tappiota, uralla hallitseva aikuisten painoluokkien käpösarjan osalta Suomen mestari, valmentajana UFC-veteraani Anton Kuivanen. Kova prässi, se on tuttua tälle ottelijalle, fyysisesti erittäin vahva ja urheilullinen ottelija. Ja tänään siis aikuisten sarjan Suomen mestarilla on vastassa nuorten sarjan maailmanmestari, eli hieno kamppailu on alkamassa ja aika kova tiimi on siinä Aleksi Oonalla. On ja molemmilla ottelijoilla on kova tiimi, mutta kyllähän siinä kun Anton Kuivanen ja Patrik Kapanen on kulmamiehinä, niin kyllä siinä jonkin verran rutii taustalla. Mutta todella mielenkiintoinen kamppailu. Kyllähän tässä puhutaan ihan superlupauksesta, kun puhutaan Brännforsista, että 17 vuotta ja on dominoinut kilpailua, mutta sitten tulee tällainen kokenut konkari vastaan, että loistava testi nuorelle ottelijalle. Siinä nähdään vielä Tale of the Tape ja ottelijoiden kokemus. Aika lailla identtinen, toki Brännfors voittamaton kuin Valkeisella 2 tappiota, mutta kyllähän tässä silmiin pistää eniten tuo ikäero. Brännforsilla ikää siis 17 vuotta ja Valkeisella 31 vuotta. Sinisessä kulmauksessa tähän asti voittamaton ottelija Oulusta. Hänen otteluhistoriansa pitää sisällään 7 voitettua ottelua. Edustaa Oulun kamppailuklubia Sunny Brännfors! Punaisessa kulmauksessa helsinkiläisottelija, joka otteluhistoriaan kuuluu 4 voitettua ja 2 hävittyä ottelua. Hän edustaa GP Kymiä, Oona Valkeinen! Nuo
nuoruus vastaan kokemus, vasta 17-vuotias Sani Brännfors. Ja taitaa olla muuten Cage-historian Aleksi nuoren ottelija, joka tässä äkissä on ollut yhden illan aikana. Hyvin mahdollista. Joo, aika lähellä ainakin. Hallitseva nuorten maailmanmestari Sini Hanskainen ja siniset säärisuojat omaava Sani Brännfors on tunnettu kovista jutsutaidoistaan. Kaksikosta vähän lyhyempi. Ja molemmat hakevat aktiivisesti pystystä noita lopetuksia. Mutta onko tässä jotain pienimuotoista kunnioitusta kaveritaitoa kohtaan, että ei ole lähdetty heti soitelleen sotaa. Hyvä alapotku Brännforsista siihen ulkoreiteen. Oona Valkeinen on kaksikosta ulottuvuus. Pystyykö käyttämään tota pituus ylivoimaa hyväkseen? Hän myös hyvä pystyssä. Yleensä kova prässää ja nyt kuitenkin liikkuu takajalalla vähän tuolle puolustuskannalta. Etumainen suoraan hakee taimoista suoraan sinne samaan putkeen. Hyvillä jaloilla molemmat liikkuvat tällä hetkellä. Ja aika kypsää tekemistä 17-vuotiaalla Brännforsissa, kun ajattelee hänen ikään. No jos molemmat on mestareita, niin en ihmettele, että otteleminen on kypsää molemmilla ottelijoilla. Ja toki niin kuin sanoit Jani, niin onhan siinä myös se kunnioitus toisen taitoja kohtaan. Siinä pääsi muutamalla koukulla. GP Kymiin Oona Valkeinen osumaan ja tuleeko kokemus jyräämään tässä ja ennen kaikkea saako sitten kovia prässejä, siinä aika hyvä jujutus ja todella tyylikäs pohjustus ja liikkuminen pohjustus sen jälkeen yhteen jalkaan, mutta hyvin ainakin Valkeinen vielä toistaiseksi pysyy pystyssä ja pystyy estämään tämän hyökkäysyritykseen ja alas vien. Aivan erinomainen, eli karvat nousi ihan pystyyn, 17V ja tollanen liike tuohon alasviennin pohjustukseen, niin ja ei olisi paremmin voinut tehdä. Nyt onnistuu vielä alasviennissä sitten Brännfors. Ja katsotaan, pääseekö Valkeinen sieltä. Pystyy kyllä. Ja uudelleen yläkautta Valkeinen kuitenkin välittömästi, niin kuin pitääkin, nousee pystyyn. Sen verran vahvasti oli Brännforsin kädet tuolla lantiolla. En ihmetellyt tuota toista alasvientiä, mutta sitten grippi lähti irti ja Valkeinen pääsi sitten tätä häki seinustaa vasten nousemaan. Nyt taas molemmat underhookit Brännforsilla. Katsotaan, miten Valkeinen selvittää tämän tilanteen. Aika vahvan oloinen jässikkä Sani Brännfors on tällä hetkellä häkkipainija. Ja sieltä molemmat tarjoilee polvitekniikoita. Valkeisella ensimmäinen polvi oli ihan hyvä. Ja nyt ottaa Brännfors irti. Irrottautuu ihan koukulla. Nyt osuu hyvin. Joo, ja tulee useammalla koukulla eteenpäin. Nyt jälleen kahteen jalkaan ja sieltä sitten pieni huomattomuusvirhe. Hienot pohjustukset, hienot kampit alasvenin lisäksi. Mutta nopeasti ylös. Ei ollut moksiskaan, vaan pääsi vähän kuin varkain Valkeinen tuohon mounttiin. Hetken näytti huonolta, mutta hienosti sai kammettu itseensä Brännfors ylös pahasta tilanteesta. Mutta ei se ollutkaan niin paha. Ei. Mut melkein pitää laittaa kyllä nyt nuorten maailmanmestarille tuo ensimmäinen erä. Et siinä oli hyviä lyöntejä, sitten oli ne alasvienit, kuinka näppärästi nousi tuostakin tilanteesta pystyy. Et kyllä valmentaja Matias Pahkala tehnyt Oulun kamppailuklubilla hyvää työtä. Erittäin keskittynyt, kypsä ja näyttäisikö se Aleksi lempitekniikka, se upea pohjustus alasviennille tässä vielä. Siinä tulee lyöntitilanteita, molemmat osuu koukulla, mutta tossa noin väistöstä vielä jalkaa kiinni sivuttaisliikkeellä ja oli hieno yksittäinen suorite Sani Brännforsilta. Oli todella näppärä. Pikkasen kun hioo sitä vielä, niin sit puhutaan jo todella erinomaisesta tekniikasta, mutta niin kuin mainittu, niin ikään vasta 17 vuotta Brännforsin. Pystystä lähdetään lyömällä puolia toisin. Katsotaan, saako Valkeinen nyt hyödynnettyä tuota ulottuvuutta. Ja siinä pikkusen jää makailemaan taas jalan päälle odottamaan. Ja tuon tilanteen Brännfors käyttää heti hyväksi. Ei ehtinyt jaloilla liikkumaan Valkeinen alta pois. Ja Brännfors jalkaa kiinni. Pääsee hetkellisesti viemään mattoon. On tuolla selän puolessa, mutta nopeasti Valkeinen myös nousee pystyyn.
Joo, vähän jäähmetty se Brännforsin alasvientiyritys siihen paikalleen, kun pääsi jalkoihin kiinni, mutta niin kuin sanoin, sen verran oli myös jäähmettynyt Valkeisen toiminta, että sai sitten vielä kivuttua ja pääsi sitten roikkuu tuohon vyötärölle. Katsotaan nyt sitten, mitä kikkoja keksii Brännfors vai lähteekö Valkeinen nopeasti tästä tilanteesta pois. Nyt on tyytynyt vaan roikkuun Sani Brännfors tuolla. Ei ole lähtenyt vielä väkisin viemään tonttia. Yrittää todennäköisesti pikkuhiljaa kammeta Valkeisen tuonne tonttiin. Ehkä jos pääsisi selän puolelle, mutta vielä on hyvin puolustanut GB10 ottelija tätä tilannetta. Mutta harvemmin tuolta tuosta tilanteesta, kun puolustat minuutti erä kerrallaan, niin harvoin sieltä sitten kairataan sitä voittoa myöskään. Et se ei tällä hetkellä riitä, että et puolustetaan ja puretaan, vaan nyt pitäisi päästä tekemään myös niitä omia hyviä suoritteita. Ei, ja just usein sä pystyt olemaan siinä passiivisessa tilanteessa aika pitkäänkin, kovallakin tasolla, että sä pystyt niin kuin nollaan sen kaverin hyökkäystä. Niin kuin Jani sanoi, että ei sillä kyllä matseja voiteta. Toki ehkä myös tässä toivoisi vähän Brännforsilta aktiivisuutta, jotain rohkeampaa alasvientiyritystä tai vastaavaa. Et nyt tässä on vähän tällainen pattitilanne käynnissä. Kumpikaan ottelee varsinaisesti oikeastaan tee mitään. Ehkä siinä odotetaan sitä toisen virhettä. Minuutti jäljellä. Häkkituomari Sini-Maria Heikkinen kuitenkin katsoo koko ajan. Et sen verran tuossa tapahtuu, että hän ei ota ottelijoita irti toisistaan. Siellä on yritykset, mutta sitten tietysti jos on pelkkää nojailua, niin käy sanomaan, että hei Jackson, ja sitten jossain vaiheessa mahdollisesti ottaa kaksikon irti, ja nytkö tulee se tilanne, että päästäisiin taas huiskimaan vähän pystystä, yrittää Valkeinen huittaa sinne polvea, Brännfors näkee tuon tilanteen ja sitten jalkoihin kiinni, ja jälleen semmoinen yksi puolittainen alasvienti, mutta nopeasti Valkeinen on kapuamassa taas pystyyn. On jotenkin hurjaa katseltavaa, että GB-kym tunnetaan kuitenkin hyvästä painista, että siellä paljon painitaan ja osataan nämä scramble-tilanteet, mutta näin vaan nuori Brännfors vie näitä painitilanteita. 10 sekuntia aikaa Sani Brännforsilla nyt hakee se lopetus takakuristuksella, mutta kyllä aika käy siihen mallin, että Oona Valkeinen selviää tästä kolmanteen ja viimeiseen erään. Onko kahden erän jälkeen Brännforsille 10-9 eli 20-18 piste? Joo, kyllä mä näkisin sen ainakin näin. Tossa jäi pikkusen makailee se etumaisen suoran päälle ja siihen pudottaa ja ei ollut kauhean nopea meno jalkoihin, mutta ehti kuitenkin. Ja just se, että jäi sinne polvilteen, että se ei saanut Brännfors pidettyä sitä liikettä jatkuvana, mutta eipä näyttänyt haittaavan tuossa tilanteessa. Muuten on ollut aika armotonta painamista eteenpäin, jo ihan hirveästi antanut Valkeiselle tilaa hengittää. Fight komento Sini-Maria Heikkinen toimii häkkituomarina ja tästä lähtee kolmas ja viimeinen erä. Ja nyt siellä on kyllä Anton Kuivasen kulmassa annettu vähän prässääviä ohjeita Oona Valkeiselle. Et nyt pitää prässätä, ollaan vähän takamatkalla pisteissä. Vähän varovaisesti lyö noita koukkuja tuot kaukaa, mutta nyt toisaalta ei jää sitten myöskään ihailemaan noita iskuja, joka tietysti vaikeuttaa myös Brännforsin työskentelyä, että missä vaiheessa hän yrittää sinne jalkoihin mennä, mutta Valkeisen pitäisi saada nyt kovia, vähän satuttavia osumia. Ja nyt lyö ohi ja hyvällä ajoituksella. Kyllä, väistää ja siellä mennään tuomarikin jäädä alle. Nyt sitten oli hyvä taktiikan muutos Brännforsilta. Valkeinen oli hereillä kyllä tuossa tilanteessa ja sitten siinä meinasi tulla taas tällaista vähän sparriin, mitä tässä ottelussa on ollut paljon. Et molemmat vähän, toinen puolustaa puolivillaisesti, toinen hyökkää puolivillaisesti, mutta sitten Brännfors päättikin iskeä ihan kokonaan uuden vaihteen ja lähti juoksemalla hakee sitä alasvientiä ja päädyttiin tuonne häkkiä melkein kunnolla tuonne selän puolelle. Et loistava strateginen muutos Brännforsilta. Vedä kyynärpäähän kuuluu sieltä, mutta sehän on kielletty. Silloin kun amatöörisäännöillä otellaan, niin kaikki kyynärpäätekniikat on kielletty ja pitääkö siellä vähän Valkeinen häkin seinästäkin kiinni. Kiellettyjä tekniikoita ovat myös polvet. Pään alueella vartaloa toki
polvutekniikoita saa vetää. Ja nyt ollaan irti, katsotaan mitä tekee Valkoinen. Loppukirja tarvitaan, tämä erä pitäisi vähintään viedä 10-8. Ja se tarkoittaa sitä, että pitäisi päästä jopa satuttamaan kaveria ja hakee ihan tosissaan niitä lopetuksia. Hyvä vasen koukku sieltä, toinen vasen. Siinä kun olisi pikkasen enemmän ollut ruutiin. Mutta ei ollut tällä kertaa, vähän tsekkaille löi Valkeinen sen. Brenforsi onneksi. Nyt Valkeinen osuu oikealla. Nyt on jotenkin semmoinen ilme tuossa Brenforsin tekemisessä. Kattelee tuonne ylös ja kohta yrittää taas yhteen kahteen jalkaa ja ottaa alas lyöntiä. Nyt liikkuu hyvin Valkeinen alta pois omien lyöntien jälkeen. Kaveri jo katseli sinne jalkaosastolle. Niin sitten oltiinkin nopeasti liikkumassa alta pois. Valkeinen parantaa nyt tähän kolmanteen erään loppuun ihan selkeästi. Nyt alkaa löytyä sen kaltainen taktiikka, mitä tietysti näin jälkiviisana voi sanoa, että olisi voinut kokeilla jo ekassa ja tokassa kerrassa. Joo, mutta se on lyhyt aika. Joo. Se on lyhyt aika muuttaa omaa tekemistä ja havainnoida itse tästä, että kulmamiehet on hereillä ja katsoa, että mitä pitää muuttaa. Että se on armoton peli, kun 3-3 minuutin erään. Se on jo aika hyvin tehty, että saa viimeiseen muutettua omaa tekemistä. Oi, ja liukastuminen, puolihuolimaton liukastuminen. Varmittava, olisiko mainoksen päällä ollut sitten vähän hikeä ja siitä Valkeinen hyvän vaiheen jälkeen joutuu tonne mattoon ja aika käy vähin, aika loppu. Eiköhän nuorten hallitseva maailmanmestari, vasta 17-vuotias oululainen Sani Grönfors tästä voiton kairaa, mutta uusintakin tämän kaksikon välillä voisi olla jossain vaiheessa ihan hyvä vaihtoehto, sillä Oona Valkeinen tavallaan tuossa viimeisen erän loppupuoliskolla, niin sit loksatti hommat kohdat, että näinhän tässä pitääkin otella. Oot tarkkana niiden alasvientiyritysten kanssa, aktiivinen itse pystyssä, älä jää liian syvälle lyöntien jälkeen, ettei kaveri pääse jalkaan. Ja hommahan näytti Valkeisen kannalta varsin hyvältä tuossa lopussa. Voi olla, että ehkä revanssi tulee sitten ensi vuoden SM-kisoissa. Kyllä. Tulee mielenkiintoista väriä ja draamaa sinnekin. Aina välillä siellä tulee näitä ottelupareja, millä on jonkinnäköistä historiaa, niin toivottavasti saadaan daamit vastakkain silloin. Kolmannen ottelun voittaja ratkeaa hajaäänituomilla täydessä ajassa. Voittaja Sani Brenfors! Voittaja Sani Brenfors hajaäänituomiolla, eli Oona Valkeisen työskentelyä. Yksi tuomari todennäköisesti arvosti niin paljon ja varsinkin tuo kolmas erä niin ehkä laitettiinkin Valkeiselle. Ja osumia oli niin vähän, että ne voi mennä suuntaan toiseen. Totta kai hallinta ja näennäinen hallinta oli Brenforsilla, mutta osumat ratkaisi aika paljon.